Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Kiitos kun katsoitte edellistä perunavideoita ja laitatte sinne kommentteja. Ja siellä olikin semmoinen idea kommenttikentässä, että jospa mä tekisin vastaavan videon myöskin lantusta. Täältä pesee. Eli tässä nyt sitten muutama idea, että mitäs muuta siitä lantusta oikeastaan voisi tehdä kuin pelkästään lanttulaatikkoa jouluna. Nyt onhan sekin monipuolinen juures ja tällä hetkellä kans tosi edullisesti löytyy kaupasta. Taitaa olla sesongissa sekin tällä hetkellä. Halusin tosiaan vähän kokeilla jotain uutta, että mihin kaikkea sitä lanttua oikeastaan voisikaan käyttää ja vähän haastaa itteeni myöskin. Ja siitä syystä ensimmäisenä reseptinä onkin tämmönen lanttukakku tai piirakka. Se on vähän samaa ideaa kuin porkkanakakussa, mutta vaihdetaan vaan porkkana lanttuun ja tehdään muutenkin vähän semmoinen arkisempi, terveellinen versio siitä. Ja siihen toki sitten jotain kuorutusta kanssa, koska sehän kuuluu osaksi sitä konseptia. Mutta joo, mulla on siis täällä valmiiksi kypsennettyjä ja höyrytettyjä lanttuja. Voit myös varmaan paistaa uunissa tai miten tahansa muuten saat ne kypsäksi. Niin mä kuorin ne ensin ja laitoin vaan sitten itse höyrytin tuolla Instant Potissa. Mutta ne muodostaa siis pohjan tälle reseptille, tälle kakulle. Niin laitetaan täältä. Tässä oli noin 1 lanttu. Mä en tiedä laitaks mä ihan kaikkea. Tää oli aika iso määrä. Mutta katsotaan, ettei tule ihan överilanttu kakkuresepti. Eli lantut on siellä. Sitten mulla on tässä 6 taatelia, josta on otettu noin siemenet tai kivet pois. Niin mä laitan nekin sinne. Noin. Sitten mä laitan noin ehkä desin verran päärynäsosetta. Voi käyttää myös omenasosetta, jos löytyy. Tai jotain muuta hedelmäsosetta. Siitä tulee myös lisää vähän makeutta. Mutta siis mun mielestä ainakin nuo lantut on itsessään kanssa vähän semmosia makeita. Niin katsotaan miten ne toimii. Vähän kyllä jännittää että minkälainen tästä reseptistä tulee. Sitten toki laitetaan vähän rasvoja sekaan, eli laitetaan maapähkinävoita, suolaamatonta ja makeuttamatonta, missä on pelkkää 100% maapähkinää, niin laitetaan sitä muutama lusikallinen noin. Sitten toki jotain jauhoa tai muuta vastaavaa tarvitaan. Mä käytän nyt taas kaurahiutaleita, mun vakkaria. Toki voi käyttää vaikka täysjyväjauhoa, jos löytyy semmoista. Katsotaan, laitetaan vaikka nyt sitten pari desiä semmoista. Noin. Sitten laitan vielä pieni määrä leivijäyhettä ja ruokasoodaa nostatukseen sinne myöskin. Sitten mä mietin vähän, että pitäisikö laittaa jotain kanelia tai jotain muuta inkivääriä mausteeksi. Se voisi ehkä sopia. Katsotaan, innostutaanko. Katsotaan, tuleeko tuolta. Noin. Jes, eli sitten mä laitan blendaan nämä sekaisin tuolla monitoimikoneessa. Mutta toki voi käyttää vaikka tehosekotinta tai jotain, vaikka sauvasekotinta, jos on tehokas semmoinen vehje kotona. Mutta nämä blendataan ja sitten laitetaan vuokaan. Noin, nyt on saatu blendattua tää taikina tämmöiseksi ja laitetaan se tonne tämmöiseen vuokaan. Mä paistan uunissa varmaan vajassa 200 asteessa joku, olisikohan se nyt sitten 20-30 minuuttia. Katsotaan vähän miltä se näyttää. Noin. Ainakin taikina maistuu ihan hyvältä. Sillai, siinä kyllä vähän maistuu se lanttu, mutta ei nyt liikaa. Katsotaan minkälainen tulee sitten valmiista tuotoksesta. Lanttuherkku. Joo, nam. Lanttu oli ainakin nyt tosi edullisesti kaupassa myynnissä. Taitaa olla hyvä satokausi nyt lantulle. Niin senkin takia hyvä miettiä jotain monipuolisia tapoja hyödyntää halpaa kotimaista juuresta. Noin. Ehkä sit laitetaan uuniin. No niin, sitten mä tietenkin teen tähän tämmöisen makeen kuorrutteen. Ja tähän laitetaan 1 banaani ja muutamia tämmöisiä tuoreita taateleita, mistä on otettu nuo kivet pois. Sitten mä laitan lusikallisen tätä maapähkinävoita. Ja sitten vielä tietenkin mun lempparia, eli silkkeen tofua. Siitä saadaan semmonen oikein silkkisen pehmeä
rakenne siihen kuorrutteeseen. Joo. Sitten laitetaan se ihan tämmöisellä sauvasekoittimella ja niin sileeksi kun lähtee. Ja sitten valmiin lanttukakun päälle levitellään tätä kuorrutetta. Ja tosiaan ainakin mulla tästä koostumuksesta tuli aika tämmöistä sopiva, että se varmaan sitten jääkaapissa vielä jonkun verran sitten vielä hieman kiinteytyy lisää, mutta mun mielestä ainakin tuntuu aika sopivalta tämä koostumus tässä näin. Sitten vaan kohta päästään maistelemaan. Tämä on tosiaan aika mielenkiintoinen kokeilu. Katsotaan miltä maistuu. Veikkaisin, että parempaa vielä sitten seuraavana päivänä jääkaapissa olon jälkeen. Joo, lanttukakku valmis ja maisteltu. Ja siis pakko sanoa, että vähintäänkin mielenkiintoinen kokeilu. Että jos tykkäät lantusta, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla. Mutta jos et tykkää lantusta, niin sitten ehkä kannattaa suosiolla skipata. Koska siinä kuitenkin maistuu se lantun maku läpi siitä, vaikka siinä oli kaikkea muutakin. Et jotenkin yllätyin, että edelleenkin siitä lantusta tuntui se lanttumaku. Mutta siis mua se ei haittaa, koska mä tykkään lantun mausta. Kaikkea kannattaa kokeilla. Ja tosiaan tämäkin kokeilu näytti, että kyllä lanttua voi käyttää tosi monenlaiseen eri juttuun. Sitten vuorossa toinen lantturesepti ja tällä kertaa mä ajattelin tehdä lantusta musakaa. Musakassahan on perinteisesti perunaa mukana, mutta mä nyt ajattelin korvata sen perunan näillä lantuilla. Ja tosiaan toki sitten munakoisoa myöskin laitetaan tähän reseptiin. Eli sitten tosiaan nämä munakoisot ja sitten nämä äskeiset lantut semmoiseksi sopivan kokoisiksi siivuiksi. Ja itse asiassa ne lantut, niin nehän oli näitä valmiiksi kypsennettyjä. Ja nämä munakoisotkin mä laitan ensin tuohon airfryeriin joksikin aikaa, että saadaan ne esikypsennettyä, niin tulee varmasti parempaa sitten siellä uunissa myöskin siitä musakasta. Sitten otetaan vähän sipulia, ainakin yksi sipuli ja muutama valkosipuli, pilkotaan ne pieneksi ja sitten paistetaan pannulla. Voi laittaa pienen määrän vettä tai jos käyttää öljyä, niin voi laittaa pienen määrän sitä. Sitten tehdään semmoinen tomaattipohjainen kastike siihen. Eli tämmöistä paserattua tomaattia. Sitten laitetaan kaikenlaisia eri mausteita, oreganoa, valkosipulia, sipulijauhetta ja myöskin sitten tietenkin mustapippuria. Ja voi jotain chiliä vaikka laittaa, jos tykkää, että se olisi vähän mausteisempaa vielä. Noin. Ja sitten laitetaan tänne vielä vähän itse asiassa kanelia. Ymmärsin, että ainakin usein musakaan laitetaan sitä. Ja niin kokeillaan nyt, miten toimii tässä näin. Ja sitten sekoitetaan hyvin. Sitten kun meillä on ne sipulit siellä paistumassa, niin laitetaan sinne tämmöinen yksi vähäsuolainen kasvisliemikuutio myöskin sekaan. Ja sitten kaadetaan, sitten kun sipulit on paistunut tarpeeksi, niin tämä tomaattisoossi tonne sekaan myöskin. Ja sitä siinä hetken aikaa voidaan vähän kypsennellä ja ne maut vielä tarttuu paremmin sinne. Sitten mä oon keittänyt valmiiksi tämmöisiä linssejä ja tämmöisiä mung dal, mung-papuja. Niin mä laitan ne myöskin tänne nyt sekaan. Laitoin aika reippaasti niitä sinne. Sitten onkin aika koota tää meidän musaka tähän uunivuokaan. Eli lanttuja laitan sinne aina vuorotelle ja sitten sinne aina väliin sitten tomaattipohjaista kastiketta ja sitten taas vähän lanttuja ja munakoisoja välillä. Ja jätän sitten päällimmäiseksi ne munakoiset ja sinne laitan sitten vielä ihan pikkasen kastiketta myöskin. Sitten perinteisessä musakassahan olisi sitten tommonen valkoinenkin kastike, mutta mä en nyt jaksanut tähän alkaa semmoista tekemään. Mutta toki semmoisen voi lisätä, jos haluaa. Ja on inspiraatio vaikka kokeilla tehdä itse joku versio siitä valkoisesta kastikkeesta. Sitten kun tämä on valmiiksi koottu, niin laitetaan tonne uuniin 200 asteeseen joku semmonen, mitähän se nyt olisi, 30-40 minuuttia, kunnes se näyttää siltä, että se on kypsynyt valmiiksi. Sitten annetaan vielä vetäytyä jonkin aikaa sitten sen jälkeen ennen kuin tarjoillaan.
Mutta tämmönen tosi simppeli mun mielestä, tämä musaka-versio lantusta, ja sinne saa aika reippaastikin lanttua uppoamaan tähän reseptiin. No niin, nyt on lanttumusakat valmiina ja ainakin tuoksu on tosi herkullinen, niin eikä se makukin ole. Tätä kannattaa ehdottomasti kokeilla, jos olet tekemässä musakaa ja voisit perunan tilalle laittaa tosiaan lanttua. Mä laitan aika reippaasti lanttua, mutta toki voisit vaikka laittaa pienemmän määrän ja niin edelleen muokata sitä sopivaksi itselleen. No niin, siinä oli nyt sitten 2 lanttuvideota teille. 2 lanttureseptiä. Ajattelin eka tehdä myös 3, mutta loppui sitten puhti kesken. Ja tullutkin lanttua ihan hyvin tästä nyt syötyä viime päivinä. Ajattelin, että olisi voinut vielä kokeilla tehdä lanttuhummusta tai jotain lantturieskaa, mutta ne saatit jää johonkin toiseen kertaan. Kertokaa ihmeessä, mitä piditte lantturesepteistä ja aiotte kokeilla uskaliaasti lanttukakkua tai lanttumusakaa. Lanttuhan on semmoinen, joka varmasti jakaa myöskin mielipiteitä. Ihmiset joko tykkää siitä tai vihaa sitä, niin siitäkin voit kommentoida tuohon, että mitä mieltä olet itse lantusta. Kiitos tämän videon katsomisesta. Jos tykkäsit tästä videosta, niin tykkää ihmeessä ja tilaa myöskin mun kanava, niin teen jatkossakin teille tämmöisiä samantyylisiä videoita. Mukavaa viikkoa teille ja kuulen taas seuraavan videon parissa.